Oi että, tänään taas Helsinki-päivää! Meitä popittanut tässä jo koko ajomatkan, hyvä ettei ääni lähde seuraavaksi. Nyt haetaan JP. Ja sit popitetaan vähän lisää. Ja sitten. No niin. No. Ja sitten auto ostoksille vai? Näytäskään mä ostan sun pemmi. Selvä, selvä. Toi äijä lähti vaihtamaan noita sulkia. Revi irti vaan! Minun Instagrami on täällä ylhäällä ja Roopen tässä alhaalla, siellä on vähän kumpaakin. Nyt on kaikki mitä me tarvittiin, eli uudet sulat. Ja tota, ruoka puuttuu. Mäkkäri on tossa vieressä. Oh shit! Maistuu! No niin, poika, vie nyt se kortti. Rannista myi siis tän puhelimensa jollekin. Mä en tiedä, ei ollut varmaan fani. Seuraaja. Nyt me tultiin niitä kämpää eteen ja annetaan tää meidän... Mene nyt viemään se turpi! Mene nyt pihalla oli siis tosiaan jengi. Vittu vauhella pois. Mennä. Vittu sisko siin pihalla kattoo sen vaan. Sä JP hyppäs pihalla. Mä joka päivä töitä teen. Joka ainoa aamu 7 menen. Kyllä pari keilaa kato! Eikä puhu mitä vittu bowlingia keilaa kato! 2 plus 2 is 4, minus 1 is 3, good maths. Voi jumma vielä sainin tällään. Kenen me ollaan menossa? No me mennään semmosen tubettajan luo. Ei kerrota vielä kenen luo. Tota, voittaja. Kuka se voi olla? Mitä? Joo, siinä on. Matias, mä alettiin vähän kuvaamaan tästä yhtä videoa. Se on kuvauspäivä. Tää on tota... Kuvauspäivä? On, se just se. Miten meni omasta mielestä? Setup oli ihan hyvin, mut sit täytti, että... Kaikki oli valmiina, mut sit tarvittiin... Mitä se kuuluu? Telkkarista tai? Kaikki oli valmiina, mut sit tarvittiin tota noin puhelimesta tietoa. Niin. Ei se menny ihan niin. No, ei menny niinku todennäköisesti. No niin, Miku. Mitäs video meni? Video meni ketsuppi. Tauko? Joo. Joo, mutta tässä ei katsotaan muokkaa sitä. Eli tropikana juttu mennä. No niin, joo. Pojat, tulkaa nyt perkele. Pas. Uskomattoman. Oho! Mulla on jalka alla. Aja nyt eteenpäin. Ei oo mikään läppä. Ai vittu, mene. Vittu, jääks tuolla oikeesti jalka alla? Ai. Tiedätkö oikeesti? Joo, mä laitoin sen tahalle. Mä ajattelin, että sä meet, mut sä jäät siihen päälle. Ai. Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Hei, aina vittu sitä penkkiä eteenpäin, jos saattaa. Poika kuolee tonne. Varpaat liikkuu ja kaikki. Ai. Mitä vittua? Joo. Mitä? Mitä vittu? Huomasin, että tuli joku jerry, saatana! Aja nyt ettei vaan, mulla on jalka! No mä oon vittu, mä saan mitään helvettiä! Ei oo joka kerta, kun on tänään kalja kädessä. Toka. Ja se on siksi tos. Yeah. Voi saatana, kun pelästyi. Mä rannista siellä taas. Kassi kädessä. On tuliaisia. Mun kurkkii tonne. Sellainen päivä tänään. Kyllä. Mun päivä jatkuu tästä nyt Turkuun. Kello on 7:50. Mihin sulle jatkuu? Jatkuu etutöölöön. Mä menen friendin luokse. Siellä vähän istutaan iltaa ja katsotaan sitten mitä ilta tuo tullessa. Uuteen vuoteen asti. Kännissä uuteen vuoteen. Jep. Selvä. Mennään Roopen kanssa tammikuussa seuraavan kerran. Nähdään ensi vuonna. Moro. Morjens.